Ensimmäistä erää ja välierää ottelu kysymyksessä. Voittaja menee Venäjää vastaan, häviäjä Suomea vastaan. Saatan täräyttää 1-0. Miro Saatanista alkaa nousta suuri sankari Slovakian joukkueelle, koska sieltä vasta hyökkäyksestä tämä kokenut kaveri, 37-vuotias Slovan pelaaja pommittaa Slovakialle 1-0 ja todella arvokas maali tänne erään loppupuolelle. Ja näin todella komea avaus Slovakialta ja peliä pelaamatta. Myöskin tämän kauden Venäjän pääsarjassa, mutta päätti sen sitten TPS-paidassa ja sitten heilataa ja siinä heilataa Mihail Frolikin terävä kuti suoraan aloituksesta ja tsekki tulee yhteen. 9.15 ottelun toista erää jäljellä. Todella komean nopea laukaus lähtee ja näin Mihail Frolik tuo tsekin otteluun mukaan. Toinen maali tässä turnauksessa 30. Tiiviinä on Slovakki neliö jälleen edessä ja väliin pääsee kuin pääseekin siinä Slovakia. Sitten Miro Saatan karkuun alivoimalla ja Miroslav Saatan ilmiömäinen harhautus. Ja Miroslav Saatan tällä 2-1 alivoimalla. Slovakia tekee jälleen hirmutekoja kaukalossa. Ja näin ollen kun rangaistusta 23 sekuntia jäljellä, niin 37-vuotias kaveri nousee aivan mahtavaan rooliin 2-1. Katsokaa siellä omalla alueella, syötön katko ja sitten Saatan karkuun. Kimppuun, nopea avausyritys, siihen pääsee Surovi väliin. Slovakialle tulee nyt sitten jälleen tilanne, Hunacek ja Hunacek leipoo 3-1. Oi näitä tsekkialueen virheitä ja Libor Hunacek tulee ja katsokaa näiden kavereiden veivaamista. Jakub Kovas viedään jälleen aivan väärälle pysäkille. 15,5 minuuttia ottelu kolmatta erää jäljellä ja Slovakia tulee 3-1 johtoon ja oi tätä riemun tunnetta täällä katsomossa tällä hetkellä. Jälleen tsekkialueen virhe. Joka mies pistää itsensä täydellisesti likoon. Haara yhdellä kädellä ja näin tulee näiden kisojen ylivoimaisesti hirmuisin sensaatio. Slovakia menee vuoden 2012 loppuotteluun. Aivan mieletön paukku. Numeroin 3-1. Aivan mieletön paukku. Jan Laakso maalilla 36 torjuntaa ja tämä on urheilun parhaita puolia. Näin lähti lauluun Kanada. Sitten lähti Tsekki pronssiotteluun.